hengitä sisään. Nyt on aika rentoutua. Ja se paras aika rentoutumiseenhan on ehdottomasti silloin, kun aikaa rentoutumiseen ei ole ollenkaan. Nykyyhteiskunnassa on paljon stressaantuneita ja ylirasittuneita ihmisiä, ja pääsy siihen ei ole se, että on paljon töitä, vaan se, että on paljon tekemättömiä töitä. Nimittäin kun ihmisen mielessä on 5 tai 10 asiaa, jotka pitäisi tehdä, niin se vie elämän ilon kaikilta elämiseltä. Onnellinen elämä on myös sitä, että tärkeistä päätöksistä valtaosa saadaan oikein. Se ei ole 100%, vaan esimerkiksi 70%. Ja tässä on esimerkiksi Sakin pelaajilla valtava ongelma, koska sakkipeli on semmoinen, että se siirto, joka tehdään, pitää saada oikein. Eikä se riitä, vaan se koko suunnitelma pitää olla oikein. Eli tehdään oikea siirto ja sitä seuraa 4 tai 5 oikeita siirtoa sen jälkeen. Eli se vaatimus on hyvin usein 100% jatkuvasti ja kaiken huippu. Täytyy pitää huolta vielä siitäkin, että ne siirrot, jotka ollaan tehty, niin myös ne on järkeviä siihen tehtyyn siirtoon. Ja tää on kyllä aivan kohtuuton vaatimus. Ja sen takia mä olen huomannut, että kun Sakin pelaajat siirtyy pokerin pelaajiksi, niin ne voi paljon paremmin. Ne on saanut ihan uuden elämän. Se on tosi hieno asia, koska pokerihan on peli, jossa kun isoista poteista voittaa 60%, niin kaikki menee loistavasti. Ja kyllähän se näkyy sitten muussakin, että esimerkiksi kun mä kerroin, mitä ongelmaa Sakkiliitossa on ja mitä pitäisi tehdä, että asiat saataisiin kuntoon, niin mua vastustettiin aivan raivopäisesti 5 vuoden ajan, ja sen jälkeen myönnettiin, että mä olin alun perinkin oikeassa. Ja tässä huomattavaa on se, että kuka tahansa, joka olisi ajatellut jotain 1,5 tuntia asiaa, olisi ymmärtänyt sen, että mä olen oikeassa. Mut sen sijaan, että ajateltais jotain, niin tää valtava määrä ihmisiä halus pitää aivan härkäpäisesti kiinni siitä omasta mielipiteestään ja todeta, että se on 100% oikea, vaikka näin ei ollut. Yhteiskunnallisesti on tehty myös erilaisia tilastoja. Ja mä näin yhden tilaston, joka oli tehty tieteellisesti. Ja siinä sanottiin, että viikoittain 30% ihmisistä kärsii päänsärystä. Ja sehän on ihan valtava määrä ihmisiä. Mulla itselläni ei ole viimeisen vuoden aikana ollut yhtään päänsärkyä. Ja kyllä suurin syy tähän on se, että mä teen mun ruuan ihan raaka-aineista asti, paistan pannulla ja keitän kattilassa ja lämmitän uunissa.
Ja sehän tarkoittaa sitä, että se ruoka on puhdasta. Kun nykyään sinne lisätään ties mitä aineita. Ja suomalaiset laittaa sitten niitä joka vuosi 40 miljoonaa kiloa suustansa alas. Sellaista, mitä ei kuuluisi syödä. Ja tämä on ainakin minun kohdallani ratkaisu. Se on myös se asia, jota ei voi testata esimerkiksi eläinkokeissa. Koska se, että testataan rotilla jotain, niin eihän me voida sanoa, että osaako se kiertotaulua tai maantieteestä eri maiden pääkaupunkeja. Jos eläinkokeiden standardit pätee ihmisten standardeihin niin kuin 1:1, niin se on aika matala vaatimus esimerkiksi älykkyydessä. Ja sen takia tämä on ihan yhteiskunta, joka katsoo, että mistä tulee ongelmia ja mistä ei. Ja kyllä mullakin oli päänsärkyä. Mut siitä nyt on yli vuosi. Mä muistan, mistä mä sain kaikkein pahimman, niin mun aivot tarvii toimintaa. Mä tykkään tehdä päätöksiä jatkuvasti. Ja yhteen aikaan mä olin tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, jotka on niin typeriä, ettei ne pystynyt päättämään yhtään mitään ikinä. Ja siitä tuli sitten aika pitkäkestoinen päänsärky. Mut siitäkin pääsee eroon, ja kun korjaa sen suurimman ongelman, eli esimerkiksi se ruoan, mitä syö, niin taas päästään eteenpäin. Ja kyllähän sen näkee, jos esimerkiksi lukee jotain nettipalstaa, että siellä ihmiset huutaa eikä keskustele. Että valtava määrä ihmisiä, jotka vaan valittaa ja vastustaa kaikkea, mutta ei itse tee mitään, että asiat saataisiin kuntoon. Niin. Ei se nyt kovin kummosta vaadi, että päättelee, että ihmisillä on valtavia ongelmia. Sen takia niin pitäisi elää se elämä sillä tapaa, että saa jotain aikaa ja riittää, että niistä tärkeistä päätöksistä valtaosa menee oikein. Ja kaksi asiaa, mistä ihmisen kannattaa pitää myös huolta sen oman mielen lisäksi, joka on ihmisen tärkein osa, on ensinnäkin niska ja toinen on selkä. Nimittäin ne on ne, jotka pitää ihmisen sekä fyysisesti että henkisesti kasassa. Eli harjoitellaan muutama minuutti päivässä ja sitten hommataan sellainen sänky, jossa on hyvä nukkua, että jos siellä viettää vähintään kolmasosan elämästä, niin se on mukava, kun on hyvä. Tämä tässä on teetä. Ja on mulla tässä leipääkin. Itse tehtyä. Ja nyt niin tää videokin saa olla ihan tarpeeksi hyvä, että tällä tapaa vietetään mukavaa elämää.